Vaellus kohti Seilandin kansallispuistoa alkaa nyt. Sää on kolea, ollaan täällä Seilandin saaren pohjoisosassa Honseby-Botnin lähellä. Vettä tihuttanut päivä enemmän ja vähemmän ja nyt on sade kuitenkin tauonnut hetkeksi ja päästään lähtemään. Vielä viimeiset maidot juua ja mehut. Ei muuta kuin menoksi kohti Tinstua autiotuppaa. Sinne on 3 kilsaa polkua. Ja ensimmäiset hikipisarot valuu. Niin se vaan monesti käy. Vihdoin päästiin tuolta Jokilaakson Mutalammikosta ylöspäin. Alkaa maisemat vähän paranemaan. Sinne matkaa. Hengästyttää vähän. Eikö? Siellä alkaa vuoria vähän pilkottamaan. Kohta pitäisi näkyä järviä. Siellä on Tinstuan autiotupa. Siellä pidetään ensimmäinen tauko. Oli aika hankala reitti tänne Mutasta Mönkiä uraa. Nyt on vähän parempi. Hienoa on norjalainen autiotupa. On aurinkopaneelit ja kaikki. Käydään sisällä. Semmosta. Nyt jos se ihan väärässä on, niin meidän matka jatkuu tuonne Vuoristolaaksoon. Siitä pitäisi päästä yli. Onneksi pilvet on suhteellisen korkealla. Ja sitten viikon päästä tai vähän alle, niin tuolta tullaan sitten takaisin tähän autiotuvalle. Semmonen lenkki olisi tulossa. Siinä on jollain jäänyt nakkimakkarat syömättä. Pitäisköhän meidän ottaa eväksi? Joo, saman tien suohon vai. Vähän esimakua tulevasta maastosta. Tarkkaan saa katsoa mihin astuu. Vettä satelee. Niin alkaa tämä laakso loppumaan ja seuraava aukeaa edessä. Sade ja sumu jatkuu. Tuosta lähdetään tuonne vasemmalle ja jossakin vaiheessa mennään alaspäin ja sitten Övrevannetin rantaan. Olisi tarkoitus sitten leiriytyä. Sinne on joku 4-5 kilsaa varmaan vielä. Saa nähdä minkälaista maastoa tulossa. Maasto on osittain erittäin vaikea kulkuista, mutta tämä oli kyllä odotettavissakin. Märät kiveet ja kengät on märkänä ja vaatteet on märkänä hattua myötä. Mutta eipä siinä. Päästään illalla kuivattelemaan, jos ne kuivaa. Ensimmäinen ruokatauko. Vähän vettä ripsi. Täällä tämmösen vähän isomman järkeleen suojissa ollaan. Meni vähän hankalaksi. Aikamoinen päivä takana. Ei oo paljon jaksanut kuvailla ja nyt löytyy telttapaikka tosta toivottavasti. Melkoiset on maisemat, ollaan täällä Övrevannetin rannassa. Teltta saatu pystyyn ja kanaa kuskusta syyä. Korjaus kanapuuro. Kanaa puurolta se näyttää lähinnä kyllä. Hyvältä tuntuu saada vähän ruokkaa. Aamutoimet käynnissä ja kohtapa sitten märät kengät jalkaan ja mä laitoin äsken jo märät housut jalkaan ja ei muuta kuin liikkeelle. Sää alkaa pikkuhiljaa kirkastumaan. Tuonne päin on matka. 2 päivää satanut vettä putkeen, niin jokohan se riittäisi.
En tiedä. Komeat on kyllä kallioseinämät tässä ympärillä. Se oli vaikea pätkä, mutta siitä selvittiin. Pikkusen helpottuu ehkä tuolla eessäpäin. Vähän mukavamman näköistä. Ei meitä helpolla päästetä. Tauot taukoiltu ja matka jatkuu. Saattaa vähän suunnitelmat muuttua. Näyttää nimittäin aika jyrkältä. Meillä oli eka tarkoitus lähteä tuota puroa pitkin, mutta sitten nyt kyllä kun nähtiin liveenä tuo paikka, niin näyttää sen verran jyrkältä ja riskiltä rinkan kanssa, että päädyttiin, että lähdetäänkin jatkamaan tuonne vähän loivempaa reittiä sitten. Ainakin toivottavasti on vähän helpompi, mutta tuonut päädyttiin jättämään pois. Ei tuntunut ihan hyvältä lähteä tuolta nousemaan. Koreteksikalvoista kun ei oo mihinkään näköjään, niin hyvin toimii muovipussikalvo. Ei kastunut kenkä. Tai siis sukka. Kenkä on kyllä litimerkki. On kyllä uskomattoman hieno paikka. Lähdetään uimaan. Oli vähän kuuma tossa noustessa, kun ei tuule juuri ollenkaan. Hyvä lähteä uimaan. Käytiin uimassa ja oli muuten kylmää. En oo ite kyllä varmaan noin kylmässä vedessä uinut ennen. Ainakaan kesällä, mutta kylmempää se oli kuin avanto. Ihan varmaan lähellä nollaa. Hienot oli uintimaisemat. Vai mitä? Oli, kannatti käydä. Tuonne olisi tarkoitus mennä. Tuosta jostain luovia tuonne Harjanteen päälle ja sieltä sitten takana olevalta järveltä etsiä telttapaikka. Toivotaan, että löytyy telttapaikka. Aika kivistä alkaa olemaan. Kyllä on upea. Sieltä tulee toinen vesiputous. Tuonne mennään reitti. Lumi antaa vähän ylämäkeä anteeksi, mutta ei tää kyllä helppoa kävelyä oo. Sinne olisi matka, siinä on toinen lumilaikku vielä. Vähän helpottamassa kulkua, sitä oli ihan mukava kävellä, kun se kesti hyvin ja sitten ei ollut liukas ollenkaan. Ja tuo lumi mukavasti hohkaa kylmään, niin vähän helpottaa kuumuutta. Siellä näkyy meri. Tällaista on kyllä aika yksinäinen olo. Leiripaikat on vähän hakusessa.
Mutta vihdoin ylhäällä. Tervetuloa Seilantiin. On melkoistakin viikko. Sinne ois matka. Aurinko lämmittää mukavasti. Aika rujoa maastoa. Tuonne johonkin sitten huomenna oltais menossa. Saa varmaan aika paljon kierrellä paikkoja ja mennä mistä pääsee. Tuolta lähdetään etsimään nyt telttapaikkaa, siellä näkyy vähän vihreätä läntteä. Toivotaan, että löytyy. Löytyi telttapaikka. Ei ihan helpolla, mutta löytyi kuitenkin. Ja yllättävänkin hyvä tuuleksi ja maisemat on äärimmäisen karut. Alkaa Seilannin tuuli vähän tuntumaan vähän viileältä. Saan nukkumaan mennä aika pikkuhiljaa. Huomenna kohti uusia seikkailuja. Aikamoista tutkimusmatkailua mä kyllä oon. Mennään mistä päästään. Jos päästään. Täällä heräillään kauniissa elokuussa aamu. Ihan tyyni keli ja aamulla oli jopa niin kuuma kun aurinko porotti, että herättiin ihan hiessä makuupusseista. Siellä on Veeti hakemassa vettä tuolta alhaalta. Meillä on vähän korkealla tämä telttapaikka. Syvä kalliojärvi. Ei tiedä vaikka olisi rautua tuolla, mutta ei jaksettu eilen kalastaa. Virvelit on kyllä mukana täällä. Siellä paistuu meidän viimeiset pekonikin. Kananmunat vielä siihen kylkeen, niin jaksaa tuon kivierämaan läpi kävellä. Lähdön hetki koittaa. Lämmintä on ja kelikin tyyntynyt. Pitäis tulla hieno päivä. Ainakin sään puolesta. Täällä Seilandissa tosiaan päivämatka kannattaa ja täytyykin pitää aika lyhyinä. Eilen tultiin 5,7 kilometriä. Kyllä siihen vaan ruokataukoon koko päivä melkeinpä vierähti. Että ei sitä hirveästi pitempään olisi tarvinnut eilen kävellä, kun oli maasto niin vaikea kulkusta. Lumi vähän auttaa kulkua, paitsi jos liukastuu. Pikkuhiljaa alkaa tuo Seilandsjokelenin jäätikö itäpuoli lähestymään. Ja tarkoitus olisi tuonne eteläpuolelle sitten tänään päästä. Siellä pitäisi olla vähän vehreämpää maastoa kuin täällä. Ja toivottavasti kalaisia järviäkin. Sitähän ei toki vielä tiedä.
yllättävän hyvin ollaan nyt reitti löydetty. Ollaan tässä, olisiko puolisentoista tuntia kävelty ja alle 2 kilsaa varmaan mittarissa. Että hidasta on, mutta hyvä reitti löytyy. Siinä on puhtaaksi kaluttu poronluuranko. Huonosti on käynyt Jääjärven rannalla. Ei oo kyllä näin karussa maisemassa tullut ennen vaellettua. Täältä ei paljon telttapaikkoja löytyisi. Ilkeitä kiviä, kun tuntuu, että jokainen voi liikkua vähän sen askeleen alla. Meillä on 10 vuotta vanha kartta käytössä, niin sen mukaan niin tässä Notkelmassa on vielä vuonna 2014 vuonna niin kulkenut jäätikön kieleke valunut tuonne järveen, mutta se on nyt hävinnyt kokonaan, että ei joku pientä lumeen viipymään, mutta muuten on tuommoista jäätikön uurtamaa pohjaa tuossa. Näkee tuosta kiviaineksesta, että on murskaantunut pieniksi, että on se jäätikkö tästä joskus kulkenut. On tämmöstä ihan kivimursketta. Tuolta tultiin ja matka jatkuu tuonne. Siinä on hieno sulamisvesilampi tuossa keskellä lumilaikkua. Entistä jäätikön pohjaa. Matka jatkuu vielä hetken ylöspäin ja sitten onkin raju semmonen 400 korkeusmetrin alamäki tuonne Leirijärvelle. Nyt ollaan suurin piirtein 800 metrissä vähän päälle. Ja Leirijärvi on sitten 360 metrissä, niin on sinne alamäkeen. Kohta nähdään onneksi minkälaista settiä tulossa tällä kertaa. Paljon kello sanoo korkeutta? 830. Joo. Sinne jonnekin ollaan menossa. Vaan on vielä vähän reittihakuisessa. Se on hyvä näköalapaikka katsella tulevaa polkua miettiä, että mistähän sitä mentäisi. On aikamoista. Tuolla on tuo jäätikkö ja tuolla jossain on sitten nuo järvet, mihin ollaan menossa. Täällä Seelantissa tosiaan ei mennä siitä mistä halutaan, vaan nimenomaan siitä mistä pääsee. Täällä mennään hyviä tämmösiä penkereitä, joita puolisattumalta löytää. Näitä ei kartasta mitään toivoa nähdä, mutta näitä pääsee kävelemään yllättävän hyvin. Toki joutuu aikamoista siksakkia tekemään. Joo, virallinen väylä menee tästä. Joo, ei oo merkattu. Siitä vaan.
väyliä etsimään. Tuu tosta, kato siinä on ihan kos portaat. Täällä ei tosiaan kyllä ilman keppejä tai sauvaa, ei nimenomaan kahta sauvaa ilman ei pärjäis kyllä. Ihan pakolliset. Tuu kato siitä, se on kun portaat tos louhittu. Taas jännityksellä odotetaan, että mitähän seuraavan kulman takana on. Tällä kertaa tämmöstä. Täällä on vielä järvi jäässä. Sen oikeeta puolen mennään tuota kalliota pitkin. Ja sitten pitäisi vihdoin alkaa pitkä alamäki sinne meidän Leirijärvelle. Vielä taistellaan viimeisiä kilometrejä ja viimeinen alamäki tonne Leirijärvelle. Tästä jatketaan tuohon suuntaan. Siellä siintää tuo Seelandsjökellenin jäätikkö vielä. Täältä näkyy vähän eri kulmasta, on paljon sinistä jäätä ja massiiviselta kyllä näyttää. Siellä ne Melkevatnetin järvet nyt sitten vihdoin näkyy ja tuolla tuo lähimmäinen Mustajärvi on meidän se tavoiteltu leiripaikkajärvi. Vihdoin se nyt sitten näkyy ja pitkä on vielä alamäki, useampi 100 korkeusmetriä laskeuduttavana. On kyllä ollut taas aika raskas päivä, 8 tuntia oltu liikkeessä ja etäisyys on varmaan semmonen 8-9 kilsaa kokonaisuutena tulee olemaan. Ihan äärettömän hidasta tämä kulkeminen. Suurin piirtein kilometri puolitoista tunnissa varmaan. Joutuu kiertelemään ja kaartelemaan noita kivikoita ja etsimään reittiä. Mutta yllättävän hyvin se sitten kuitenkin on. Hommat mennyt ja reitit on löytynyt sitten kallioiden välistä ja sopivista kohdista. Mutta helppoa ei ole kyllä ollut. Mutta maisemat kyllä, ne kyllä lähentelee uskomatonta. Siellä näkyy noita Melkevatnetin järviä. On tommosia vihreän värisiä. Tulee sitä mineraalipitoista vettä tuolta jäätiköltä. Ei mennä niitten rantaan leiriin, kun sitä ei vissiin pitäisi juua sitä jäätikkövettä, kun siinä on niitä mineraaleja. Onneksi kato ilmakuvista tuo yhden järven, joka oli tässä lähellä ainoa tuommoinen normaalia vettä oleva. Kyllä jää kalastukset tältäkin illalta väliin, kun oli vähän odottamattoman hidasta tämä kulkeminen. Että vaikka hyvin onkin mennyt, mutta en mä olettanut, että tää näin hidasta olisi. Vaikka tiesinkin, että maasto tulee olemaan kaiken näköistä. Vihdoin se hetki sitten koitti, kun löydettiin tämä leiripaikka tästä ja tämä Leirijärvi. Pitkä oli päivä kyllä takana. Elämäni pisimmät 8 kilsaa kyllä oli tänne. Mutta hyvä paikka löytyi teltalle kuitenkin. Melkevatnetin rannalla. Hienot on maisemat tähän herätä aamulla. Nukuttiin viime yö tuossa Niemenkärjessä. Matka jatkuu kohti saaren etelälaitaa ja siellä pitäisi olla sitten jonkinmoinen vesiputous. Katsotaan mitä sieltä tulee vastaan. Jätetään rinkat tuohon kilometrin päähän ja sitten olisi tarkoitus jatkaa ilman rinkkoja sitten sinne vesiputoukselle ja tulla takaisin rinkoille ja sitten siitä jatkaa kilometri pari yhdelle järvelle sen rantaa yöksi.
Vähän tämmönen kevyempi päivä toivottavasti ainakin. Tuonne jätetään rinkat ja sitten lähdetään tuo vaara yli tuosta tuonne puiston etelä laittaa kohti ilman rinkkoja. Sitten lähdetään tuonne Vardajärvien rantaan. Rinkat selässä sitten, kunhan sieltä päästään takaisin. Vihreitä on vesi täällä. Paljon saaria. Sinistä vettä korjaa. No joo, kumpaa se nyt on sitten? Maisema alkaa näyttämään jopa paraatisimaiselta verrattuna tuohon aiempaan maastoon aiempina päivinä. Smaragdin vihreä järvi ja Vehmaa kukkula. Siihen jää rinkat ja sitten lähdetään kohti uusia seikkailuja vähän kevyemmällä lastilla. Tuntuu jännältä kävellä ilman rinkkaa pitkästä aikaa. Sinne tippuu vesi. Lähdetäänpä katsomaan. Just kun kerkes kengät kuivaa, niin eiköhän vaan seuraava saderintama päälle ja niin ne on taas märät. Ja täällä on nyt toista tuntia teltassa pidellään sadetta. Ilta vielä eessä. Huomenna pitäisi kalastaa, mutta leiripaikka on hieno, mutta kuvaillaan sitä sitten huomenna, kun on vähän parempi sää. Toivottavasti. Sade jatkuu. Motivaatio loiri soi. Ja suppilovahvero jauhelihaa pinaattipasta valmistuu. Elikkä asiat on loppujen lopuksi ihan hyvin. On erikoisen näköistä, kun sadeet taukos pikkusen ja kauhea tämmönen usva tuli tähän järven ylle, missä meillä on tuo leiri. En tiedä näkyy kamerassa, mutta on aika mystisen näköistä. Tämmönen telttapaikka tällä kertaa. Ollaan täällä Vardajärven rannassa ja tarkoitus olisi tämä päivä tässä enemmän tai vähemmän kalastella. Eilen näkyy ainakin, että pieniä kaloja kävi paljon pinnassa tuossa järvellä, mutta ei vielä eilen ennätetty kalastamaan. Tosiaan nyt on kohta 20 tuntia satanut vettä aika rankastikin välillä. Ja nyt on sitten pikkusen alkanut helpottamaan tuo sade. Ja toivottavasti tässä nyt jotain muutakin kuin jauhelihaa saatais syötyä. Ala maistuisi. Viileä on. Sää muuttuu nyt pikkusen parempaan päin kuitenkin. Ei ollut järin isoa saalis, mutta
hanakasti otti pikkuraudut sitten kuitenkin kiinni. Tämmösiä 15-20 senttiä. 9 kappaletta, niin kyllä niillä jälkiruoa saa 2 miehelle kuitenkin. Illalla jos saatais sitten vähän isompaa vielä. Nuo tuli semmosesta pienestä järvestä. Kaikki otti siitä kiinni, mutta ei ollut kyllä isommasta kalasta tietoakaan, ei minkäänlaista havaintoa. En ollut näin pieniä kaloja ennen fileerannut, mutta hyvät fileet niistä kuitenkin tuli. 9 rautua, niin kyllä siinä on 2 syömistä ihan mukavasti. Ei tuo huono voi olla kyllä. Semmonen siitä tuli. Vettä sataa ja aurinko paistaa. Se olisi toiseksi viimeinen aamu käsillä. Tai ehkä 3. viimeinen, mutta katsotaan nyt. Takaa lähestyy aika iso saderintama taas, mutta tällä hetkellä paistaa aurinko. Herättiin vähän aikaisemmin tänään ja pitkä päivä tulossa. Mennään tuo Ylängön yli tuonne Hönssebypotnia kohti. Nyt alkoi niinku kotimatka käytännössä. Pari päivää olisi sitten tarkoitus kävellä tuonne autolla. 2 raskasta päivää tulossa ihan varmasti. Vettä sataa ja aurinko paistaa ihan vuorotellen, niin on vähän valinnan vaikeutta, että mitä sitä laittaisi päälle päiväksi. Sadevaatteet vaan ei. Siinäpä ne elämän isommat ongelmat tällä hetkellä pyörii. Melko julma on keli. Äsken tuli vettä ihan vaakatasossa. Nyt se vähän loppui ja tuuli jatkuu kyllä kovana. Meni jonkunlainen saderintama yli ja toivotaan, että ei tule lisää. Meillä on ollut tässä aika iso nousu tuolta leiripaikalta järveltä ja alkaa taas se sama kivierämaa, mitä on jo vähän toista laitaa tuossa aiemmin tultu. Niin se vaan sää muuttuu ja aurinko paistaa. 10 minuuttia sitten satoi täysillä vettä. Just puhuttiin, että harvoin näin paljon nauttii auringonpaistosta. Samanlaista kivikkoa se on kuin aiempinakin päivinä. Satoi äsken tosi rankasti vettä ja nyt se taas taukos vähäksi aikaa. Siellä on Stifjelletti tuolla Kaukasuussa, tuo iso vuori. Lumilaikkuja yritetään kävellä. Matka jatkuu ylöspäin, kunnes löydetään seuraava järvi, josta taas sitten tiedetään tarkalleen, että missä ollaan. 10 kilsapäivän kokonaismatka. Sieltä tultiin ja matka jatkuu tuonne päin. Sadeet taukoo, mutta pitää jäätyä, kun ei kureteksi hanskoja. Räntää tulee. Niin vaan lounassa saatiin syötyä täällä 800 metrissä. Räntää ja vettä satelee vuoron perään ja auringonpaiste lakkas tyysti, mutta täältä on suunta vaan alaspäin. Vihdoin päästiin Ylänkön yli ja päästään lähteä laskeutumaan täältä Kastarvakkia pitkin. Se on tuolla jossain. Keli on aika raju vieläkin.
Mutta joo, sinne niin. Raskaan päivän jälkeen kunnon mummon muhennosta. Siellä on perunamuusia, sipulia, ruskea kastiketta ja jauhelihaa, kaikki sekaisin. Nam. Se on reissun viimeinen aamu käynnissä. Kyllä me nyt päätettiin, että tänään lähdetään autoa kohti. Sinne on semmonen 10 kilsaa ja maasto voi olla taas hankala, mutta ei nyt pitäisi olla noin hankalaa kuin aiemmin. Ja tänään olisi tarkoitus kerätä sitten 16.30 lauttaan. Kello on nyt 7, kun herättiin. Kyllähän se suorittamisen puolelle lipsahtaa, mutta mukavaa on päästä täältä vesisatteesta sitten lämpimään. Sattaa koko päivän vettä, saatiin eilen tuohon Karminin sääennuste ja rankkaa ja keskirankkaa sadetta luvassa taas. Kamat tulee olemaan täysin märkänä, mutta se ei haittaa, kun ne on jo valmiiksi. Laskettiin, että semmonen 6 tuntia aikaa olisi kävellä, niin keretään tuohon 4 lauttaan. Eilen ei loppumatkasta tullut paljon kuvailtua, mutta se oli kyllä aikamoista suorittamista taas. Maasta oli semmoista keskivaikeeta. On ollut pahempiakin tällä reissulla. Ja piti semmonen joki ylittää kanssa ja siinä piti sitten ihan kengät ottaa pois pienen arpomisen jälkeen. Kroksella mennä sen yli. Vesisade jatkuu aika taukoamatta. Ja sitten lopulta päästiin tähän Tavoitejärven rantaan onneksi. Mutta helpolla ei tullut. Eilen tuli käveltyä se 11 kilsaa ja siihen vierähti semmonen ainakin 9 tuntia. Tuolla oli meidän leiripaikka Guikkavakkejärven rannassa. Tuolta sitten jostain tuolta ylhäältä tultiin eilen illalla. Ja hienot on maisemat täälläkin. Tästä sitten lähdetään kohti autoa. Kokonaismatka se 11 kilometriä suurin piirtein. Ja lähdetään tämmöstä vuoristosalaa pitkin. Se on semmosen varmaan 8 kilsaa pitkä tuo sola ja sitten sieltä on sitten alamäkeä siihen autiotuvalle ja siitä sitten semmoista mutaista mönkiäuraa pitkin autolla. Pitkä päivä varmaan tästäkin, mutta toivottavasti mennään hyvin. Viimeinen päivä vielä. Näin tajattiin vielä viimeiselle päivälle saada hyvää sää. Ainakin joksikin aikaa. Kohta ollaan Laakson päädyssä ja sittenpä se on enää alaspäin. Kivistä on tämäkin maasto, mutta ei ole kyllä mitään verrattuna siihen mitä on ollut. Kävi nyt vähän tämmönen, että valittiin väärä puoli järvestä, kun täällä on paljon vaikeampaa tämä maasto. Ei näkynyt tänne kunnolla. Ja toisella puolella näkyisi paljon enemmän vihreitä maata, mutta täällä on tämmöistä äärimmäisen liukasta kiviikkoa ja joukossa on tommosia auton kokoisia lohkareita ja vähän kiire on tuohon lauttaan, mutta jospa tästä selvitään. Pitää vaan varovasti jatkaa. Onneksi tämä kivikko loppu tähän, mutta tuolla on vielä lisää kivikkoa tulossa.
Ois vaan pitänyt ilmakuvia tarkemmin kahtoa. Hankalaksi meni kävely taas, mutta siinä nyt ei ole sinänsä mitään uutta. Ruoka valmistuu ja matka jatkuu tuonne alas. Viimeiset kilometrit alkaa olemaan käsillä. Autolla on semmonen varmaan 5 kilsaa nyt. Noniin, se on se hetki koottanut, kun päästiin Tinstuan mökille, eli aika lailla siihen, mistä lähettiinkin sitten. Eka päivänä poikettiin siinä ja auto melkein näkyy. Ei nyt ihan, on sinne matkaa. Tuolla on se ekan päivän autiotupa ja auto on jossain tuolla lähempänä merta, mikä sekin täältä näkyy. Hieno reissu. Melkoinen reissu. Vähän olisi jäljellä vielä. Oli kyllä reissujen reissu. Ei päästetty helpolla, mutta maisema kyllä kruunas kaiken. Ai että. Hyvä fiilis on kyllä. Täytyy sanoa, että Seeland on kyllä upea kansallispuisto ja maisemat on vertansa vailla, mutta tänne lähti ja saa kyllä varautua kaikenlaiseen maastoon ja ei tuu helppoa olemaan. Ja kulku on välillä semmoista 500 metriä kilometri tunnissa ja säät on äärimmäisen vaihtelevat myöskin, että nyt on 3 päivää satanut vettä käytännössä putkeen. Välillä aina aurinko pikkusen pilkahtaa ja sitten taas alkaa sade. Nyt taas tulee tihkua tässä. Kalastuskin onnistuu, mutta kalat ei ollut järin suuria tuossa yhdellä järvellä, mitä nyt kokeiltiin onkin. Et pientä rautua, mutta varmasti parempaakin löytyisi, kun kerkiäis kalastamaan. Meillä oli vähän se ongelma, että ei vaan kerennyt päivän jälkeen enää kalastamaan, kun yllätti vähän tuo maaston vaikeus kuitenkin, vaikka oltiinkin valmistauduttu kyllä tosi pahaan maastoon, mutta silti se hitaus kyllä itseä vähän yllätti. Kilometrejä ei kannata katsoa yhtä, että ennemminkin sitä aikaa mikä siihen matkaan menee. Kuuluvuuksia ei ole juurikaan missään myöskään, että sekin kannattaa ottaa huomioon. Ihan siellä jäätikön yläpuolella, niin siellä oli pari pykälää kenttää, mutta sitten muualla ei kyllä ollut, kun pari kertaa kokeili. Läheskään kaikista paikoista ei edes pääse eteenpäin. Sinänsä reitti vaihtoehdot on suhteellisen rajattuja, että hirveästi ei ole valinnanvaraa aina. Tämäkin oli käytännössä ainoa laakso, mitä tänne lähtöpisteeseen järkevästi takaisin pääsi. Sen vielä sanoa, että suunnistaminen oli minun mielestä helppoa täällä, mutta sitten loppujen lopuksi se paperikartta eikä mikään muukaan kartta ei oikeastaan kerro tuosta maastosta yhtään mitään. Että Norjassa kun on se käyrä väli 20 metriä, niin ei se kartta niinku kerro siitä todellisuudesta juurikaan tuolla tunturin ylängellä. Että näyttää tasaiselta, mutta todellisuudessa on hirveätä ylös alas menoa. Että sen oppi tästä reissusta kyllä. Ja ilmakuvista oli hyötyä paljonkin, että niistä vähän näkee, onko vaikka leiripaikkaa mahdollisesti tarjolla jossain järven rannassa, että läheskään kaikissa paikoissa ei pysty täällä telttailemaan, kun on pelkkää kiveä. Mutta ilmakuvia olisi voinut enemmänkin etukäteen katsella, mutta onneksi jotakin.